Morjesta! Tänään on luvassa tämmösen Dayton Audion Ultimax 18-tuumaisen supparin tutkiminen ja testaus. Elikkä eiköhän me lähdetä tästä tutkimaan nyt ekana. Tämä on mallimerkinnältään UM18-22, elikkä tämä on tupla 2 ohmin keloilla. Tätä ei tosiaan saanut mistään Suomesta, joka paikasta oli loppu, niin mä joudun tän tilaa ulkomailta. Mutta joo, lähdetään tätä tästä availemaan. Täältä nousee tämmönen värkki. Ihan hyvin oli ainakin paketoitu, jos ei muuta. Tämä tosiaan tulee mulla siihen keltaiseen puntoon, eli tulee niinku Infinite Baffle asennus. Elikkä Free Air, eli semmoinen niinku vapaasti hengittävä. Eli tämä hengittää suoraan niinku autosta pihalla. Tämä passo ja tämä niinku siihen toimintaan tai käyttöön, mitä se on erittäinkin hyvä. Siis tämä on yllättävän niinku löysä tämä passo näin uutena jo. Tämä on siis tosi tämmönen, voi sanoa, että on ihan joku käyjättipasso. Tämä näin, että tämä on niinku erittäinkin löysä olo. Mielenkiintoista. Mulla ei ikinä ole kyllä näin löysää passoa ollut kuin mikä tämä on. Tuommoinen magneetti. Tässä on aika pieni. Niin, minkä mä oon tottunut, niin tää on aika niinku tämmönen niinku kämmenen kokoinen. Jos sitäkään. Tää on niinku aika niinku pikkunen, eli tässä nyt ei hirveä tehonkesto varmastikaan oo. Tai mä vähän ite epäilen semmoista. Oliko tämä nyt 1000 wattia RMS ja 2000 wattia max? Mutta mä ajattelin, että pistää kyllä vähän järemmän vahvistimen. Koska se impedanssi tulee olemaan niin korkea tämmöisessä mun asennuksessa. Ihan näin jo ensisilmäykseltä. Tää olisi niin kuin yllättävänkin vakuuttava oloinen kapistus. Elikkä, no, meikö sä heti testaamaan sen niin? Eiköhän siihen mene makaamaan. Voi. Niin, semmonen kisuli on. Mutta niin, tämä on yllättävänkin tämmönen, kun tästä nyt näkee näin, niin tää on aika niinku löysä. Kartio tässä on tämmönen hiilikuidun tyyppinen. Tommonen ihan siistin näköinen ja täältä katsotaan tätä alariparia, niin tämä on aivan hyvä ja täällä on nuo punousjohtimet, niin nämä on aivan sanoisin, että aivan niinku hyvät ja terminaalit on tämmöiset peruspainoterminaalit. Ehkä vähän pienet nuo reijät noissa. No ei ihan hirveä iso kaapeli mene, mutta eipä tämmöiseen tarvitsekaan oikeasti niin isoja kaapeleita. Ei tarvitse mitään 10-neliöisiä välttämättä tämmöiseen. Täälläkin näkyy hiilikuitukartiota. En tiedä mitä tuo oikeasti on, mutta vähän tommosen hiilikuidun tyyppinen tuo on tuo kartio tuossa ihan hyvän näköinen. Ja täältä sitten se muuttuu perus tommoseksi paahaviksi. Tähän ei tullut mitään kumirinkulaa tai mitään mukana. Se nyt tässä muista on niin kuin vähän huono puoli. Elikkä koska mä tän nyt
asennan väärinpäin autoa, niin tässä ei ole mitään tiivistettä, tai ylipäätään mitään tiivistettä, muuta kuin tämä reuna tässä, mikä on tasainen. Ja minusta tuo on vähän niin kuin huono tiivistyksen kannalta, että saisi olla niin kuin leveämpi joku. Semmoinen peruskumi, kun tässä olisi ympärillä, niin se piisasi aivan hyvin. Mutta tällä alapuolella, täällä on joku tiiviste kyllä sitten. Täällä näin, tänne on laitettu. Mutta miksi tämmöistä ei laitettu tähän yläpuolellekin? Tai jos saanut olla irrotettu tämä, tai niitä olisi itse liimaa toi ja löysi tähän yläpuolelle sen, niin se olisi mulla just hyvä tähän näin. Tässä itse asiassa on muuten. Tähän on kumia tästä tämä reuna näköjään. Mutta se on liian matala. Että se niinku tiivistäisi jotakin. Ja tähän on pakko laittaa joku tiiviste tähän ympärille, kun mä tämän asennan. No, se nyt on pieni murhe. Kelaa täältä ei juurikaan näe, mutta se on tommonen peruskuparin värinen. Elikkä ei ole semmonen high temp tyyppinen musta, mitä yleensä näissä suppareissa nykyään on tämmöisissä paremmissa. Elikkä tää on semmonen vanha-aikainen, että tuo ei kestä vaan lämpöä niin paljon, että se purkautuu aikaisemmin kuin semmonen mustakelainen, mutta sen kyllä haistaa sitten ennen kuin se tapahtuu joka tapauksessa. Katsotaan täältä. Ja tää näyttää. High Performance Subwoofer. Dayton Audio. Made in China kumminkin. Tämä on hyvin kyllä suojattu tämä puhekela täältä, tai tuo moottori itsessään, että sinne ei kyllä oikein mitään moskaa pääse missään tilanteessa. Toki tämä heikentää nyt se jäähytystä jonkun verran. Sillä on aika hyvin blokattu kyllä nämä reijät täältä, mutta no kai se ei haittaa sitä liikaa. Ja saishan nuo poistusta jos haluaisi, jos ton passo jaksas purkaa ja ottaisi nuo pois, mutta ei varmaan ole tarpeellista. Tää magneetti on ehkä niin kuin saisi olla vähän järeimmän kokoinen omasta mielestä. X-maxia täällä muistaakseni oli 22 milliä, eli tää ottaa jonkun verran liikerataa. Ja se FS oli tosi matala, oliko se nyt 26 Hz. Mä pistän vaikka tähän johonkin niitä speksejä nyt, niin näette vähän tarkemmin, että millainen elementti tämä on. Ja tämä tosiaan mulla tulee siihen Infinite Baffleen, niin tämä on niiden speksien puolesta aika niinku ideaalinen siihen käyttöön. Tässä nyt verrokkina vielä tuo mun viime testissä ollut EVX18. Eli tämä passo niin on tuo aika paljon järeempi tämä uusi. Tosiaan tämä tässä olisi myynnissä, jos jotakuta kiinnostaa. Voi laittaa viestiä. Vahvistimeksi valikoitu tämmönen Sound Digital Evo 4, mutta minkä kokoinen? No katsotaanpas. No, tämähän on 3 tonninen, mutta 2 ohmin malli. Minkä takia 2 ohmin malli? Kun tätähän ei saa 2 ohmin kytkyyn tätä passoa. Eli tässä on vaihtoehdot kelat sarjassa 4 ohmia tai kelat rinnan 1 ohmia. Eli tässä on ne 2 ohmin puhekelat. Ja tämä on tuplapuhekelainen. No, koska mulla on semmonen vähän erikoisempi asennus, se Infinite Baffle, eli vapaasti hengittävä asennus, ja siinä on impedanssikerroin niin kova, kun verrattuna vaikka suljettuun tai refleksiin, niin sen takia tämä 2 ohmin malli tulee toimia aivan täysin 1 ohmin kytkyssä. Koska mä veikkaan, että tällä impedanssikerroin on ehkä joku 4 luokkaa, eli matalin impedanssi voi olla joku 4 ohmia tai jotain semmoista. Ja
silloin mä saan tästä 2 ohmin vahvistimesta huomattavasti enemmän tehoa pihalle kuin 1 ohmin mallista. Eli sen takia mä halusin tämän 2 ohmin malli, ja mä otin sen takia 3 tonnin, koska mä en saa tästä koskaan kaikkia tehoja pihalle. Tehdään testistä vähän mielenkiintoisempi, eli kokeillaan tätä ekana suletussa reilu 50 litran kotelossa, mikä mulla siellä on, ja sitten leikataan siihen vähintään puolet tämän kartion pinta-alasta oleva aukko. Ja katsotaan, miten se vaikuttaa siihen toistokaistaan. No joo, sitten me päästäänkin seuraavaksi jo asennushomma. No joo, ja heti tuli ongelma vastaan. Eli mä tein asennusreijä justiin tätä passoa varten tähän näin. Ja se on millille oikein kokoinen, mutta tää passo ei sopinut. Elikkä jos mä olisin asentanut tämän passon normipäin, se on sopinut siihen reikään, mutta näin päin ei sopinutkaan. Eli mun piti tehdä 2 milliä isommaksi sitä reikää. Tai mä tein varmaan 3 milliä, että sai vähän niinku pelivaraa tonne. Sen saa täältä niinku testattua näin sormella, että minkä verran siellä on liikkumavaraa täällä joka puolella, niin sen saa näin sitä helposti keskitettyäkin ton passon tänne. Nyt siellä on joka puolella jotain, ehkä 2 milliä liikkumavaraa, niin ei ainakaan osu sitä yläripari tuonne puuhun sitten. Tää kellojen yhdistyskaapeli vielä puuttuu, se tulee tohon välille näin. Elikkä tässä on nyt, tai tulee olemaan 4 ohmin kytky, ja tämän sais 1 ohmin kytkyä, mutta mä haluan laittaa tätä 4 ohmia nyt aluksi ihan vaan sen takia, että nähdään vähän, että minkä verran meillä on luvussa eroa siihen toiseen passoon, mikä tässä aikaisemmin oli. Mutta joo, mä heitän tän tonne ja dodi! Mennään sitten vähän testailemaan äänenpainetta. No niin, nyt mitataan niitä äänenpainevaroja. Mittari on tuolla keskellä lasia. Ja tuolla on Sisu näköjään kuulosuojaimien kanssa. Joo, toivottavasti ei mennyt hajalle. Niin tosiaan mitataan ne äänenpaineet nytte. Elikkä mulla näkyy tässä, tuossa alempana, näettekö tästä näin, niin siinä näkyy tuo sweepi ja sitten tuo piikkilukema, mikä tää tuleekaan. Niin katsotaan nyt minkä näköistä sweepia tätä tulee ja tässä on nyt suurin piirtein sama volume, mikä oli sillä vanhan passon testillä, mutta otetaan huomioon, että siinä oli 8 ohmin kytky, nyt on 4 ohmin kytky. Eli meillä tää ei nyt pitäisi olla 3 desibeliä kovempaa, jos se volume nyt on yhtään sama. Suurin piirtein 3 desibeliä kovempaa. Mutta mä veikkaan, että ei kyllä soi, koska se oli niin herkkä se toinen elementti niillä korkeilla taajuuksilla. Mutta joo, lähdetään tästä testaamaan vaan. Laitan täältä 20-100 Hz viippiä, katsotaan että mitä tapahtuu. Matalat tulee ehkä vähän paremmin. Ei näy peissiä tänne nyt ollenkaan. No joo, 133 desibeliä. Viimeksi saatiin 135 desibeliä. Eli me jäätiin sitä nyt joku varmaan 2 desibelin luokkaa, vaikka meillä oli tuplasit tehoa enemmän. Mutta nuo matalat tuli selkeästi lujempaa. Mä muistan, että nuo matalat ei lähellekään sitä 120. Mä täältä pystyn katsoa näitä.
Täällä on kätevä muuten tämä Sweep Recorder näköjään. Joo. Elikkä tämä testi nyt oli sulettuna. Sitten me seuraavaksi leikataan se reikä sinne niin. Ja se reijän koko tulee olemaan sellainen, että se on vähintään 50% kartion pinta-alasta. Ja jos me nyt oletaan, että tuo passo olisi neliönmuotoinen, niin se olisi suurin piirtein 40 × 40 senttiä. Eli siitä puolet olisi 40 × 20 senttiä. Eli jotain semmoista niin kuin aukkoa mä sinne ajattelin nyt tehdä, vähintään sen kokosta. Mutta katsotaan nyt, minkä kokoinen siellä tulee. Mutta mennään tekemään sitä hommaa seuraavaksi. No niin, nyt oltaisiin taas edistytty. Elikkä täällä on tää varapyörämoottokoottajalo. Ja täällä on tää mun uusi reikä. No tästä tuli nyt vähän pienempi kuin mitä mä ajattelin. Koska tuo oli tosta päästä kumminkin noin matala. Kumminkin tuo mun varapyörämonttu. Kun tuolla päässä sillä on 20 senttiä syvyyttä. Mutta tässä päässä olikin enää 15 senttiä. Ja se nyt aiheutti semmosen jutun, että mä en saanut tehtyä tähän kuin 11 senttiä korkein tästä mun reiästä. Tää on noin 55 senttiä leveä, sitten korkeutta on 11 senttiä. Eli tää on kohtuu pieni nyt. Mä ajattelin, että mä olisin saanut tehtyä tästä vähän isomman, mutta siellä on lasikuitua ton verran tuolla reunoilla ja tuolla pohjassa. Sitten tässä kohtaa menee jo tuo levy tosta, mikä tässä on. Eikä tuo maksimikokoinen, minkä tähän nyt sai tehtyä. Ei saanut yhtään isompaa. Elikkä tässä on pinta-alaa nyt pikkasen liian vähän nyt, kuin mitä mä olisin tarvinnut. Ja tuli muuten moskaa paljon, kun tätä reikää tästä ei. Ja piti isontaa, että reikää, suppariasennusreikääkin piti isontaa. Ja kaiken näköistä. Mutta joo, tässä olisi nyt tästä reikä tehtynä ja sitten vaan tuo takapuskuri takaisin kiinni ja suppari kiinni. Kyllä oli homma. No niin, ja nyt olisi puskurikin siellä suurin piirtein paikallaan. Mut sitten tälle pitää kehittää jonkunnäköistä suojaa sitten. Saa nähdä, että mitä mä sinne keksin. Laitamaan sinne joku verkon tai jotakin. Pitää miettiä, että mitä sinne keksi. Saa ehdottaa jotakin tonne tosiaan, että minkälaista suojaa mä sinne laitan. Sitten tonne ei pääse vettä tai mitään tonne varapyörämonttuun. Mutta joo, sitten vaan supparia kiinni ja päästään testaamaan. Let's go! No niin, sama testi uusiksi. Saa nähdä, että oliko mitään hyötyä tästä reilun 3 tunnin hommasta. Toivottavasti oli. En ole yhtään soittanut vielä, että saa nyt on niinku ihan eka soitto, että laitetaan taas tuo sweepi vaan soimaan ja mä pistän vaikka tähän vierelle se aikaisemman mittauksen, niin saa nähdä vähän tuosta käppyrästäkin, että niin, onko mitään muutosta tullut tai. Mutta sama volume ja muutenkin samat asetukset, eli niin kuin samat tehot tavallaan pitäisi olla käytössä ja näin, mutta totta kai se impedanssi siellä on aivan erilainen nyt varmastikin. Mutta joo, katsotaan nyt mitä siellä tapahtuu. Joo, matalat tuli 10 desibeliä paremmin.
Ja vähän alkoi passokin haisee jo. Joo, nyt haisee passokin tuolla jo, vaikka oli ihan minimainen tuo tehokin, mitä sinne meni. Elikkä piikkilukema 24 hertsiä, mitä ihmettä. Aika niinku matalaa nyt tulee, mutta nuo korkeat jäi se 5 desibeliä, mutta mataliin tuli 10 desibeliä lisää. Elikkä ehkä niinku keskiarvollisesti tää on ehkä parempi kumminkin. Aika mielenkiintoinen homma. Mä kyllä ihan niinku tämmöstä oottanut, että nuo korkeat ois noin pahasti puonut tuolta noin. Tuo kyllä vähän harmittaa, kun mä itse tykkään noita korkeita aikaa soittaa. Ei sinun haittaa, jos ne ihan vähän olisi lähtenyt, mutta 5 desibeliä, niin se on aika paljon jo. Justiisa. Mutta joo, laitetaan soimaan vähän jotain biisiä ja katsotaan, miten tuo basso tuolla nyt elää. Basso kuuluu nyt huomattavasti lujempaa tänne auton ulkopuolelle, mutta sehän voi johtua ihan siitäkin vaan, kun nyt tää soi matalampia taajuuksia. Ja ennen ne oli korkeampia, niin ne matalat taajuudet niin kuuluu paljon paremmin tänne ulos astikin. No joo, mä oon tässä nyt pikkasen aikaa niitä soittanut ja joo, nuo matalat tulee tosi hienosti. Siis ihan älyttömästi paremmin mitä aikaisemmin, mutta nuo korkeat tulee selkeästi huonommin mitä aikaisemmin. Eikä mä nyt oikein tiedä, että mitä mieltä mä oon, koska mä veikkaan, että kun mulla on 6,5 tuumainen tuolla kontissa, siinä Punton aktiivipassossa, tai mikä tuo onkaan se, niin mä sinne tulostin sen 6,5 se adapteri ja sun muuta. Siitä mä tein silloin aikanaan sen oman videonkin, niin mä veikkaan, että sillä tulee nuo korkeat paremmin, mitä tuolla 18 tuumasella. En mä tiedä, voiko tää olla mahdollista mitenkään, mutta siltä niin korvalle kuulostaa, että jos mä nyt kytkihin sen 6,5 tonne noin, niin mä kyllä veikkaan, että se hakkaa korkeista on kyllä aika niinku helpostikin. Se on jotenkin niinku hullua, mutta nämä matalat on aivan niinku, siis järisyttävän hyvät kyllä, kun vertaa mitä on ollut aikaisemmin millään bassolla. Ja jos siihen 6,5 vertaa, niin sehän ei mene niinku matalalle ollenkaan, ettei niinku millään lailla. Siinä on virja joku 40 Hz tai jotakin. Että joo, että kyllä tämä niinku jollakin mielellä oli ihan onnistunut juttu, mutta enkö tiedä, että käyttäisinkö mä tähän aikaa semmoista 4 tuntia niinku uudestaan, jos mä tekisin. Mutta voihan se olla, että tuo basso on vielä niin uuden karhea jäykkä, vaikka se on kyllä tosi niinku pehmeä niinku näin uutena jo. Ja en tiedä, ehkä se vähän sisäänajautuu sitä niin. Ja nythän sinne ei mennyt mitään tehoa vielä, mutta mä sain sen korkeataajuuksilla haisee nytten jo. Niin näillä tehoilla. Koska mä kävin kattoo tuolla, tai teki varmaan näitte, niin tuo basso ei liiku niinku oikeastaan ollenkaan korkeataajuuksilla. Se on oikeastaan ihan paikallaan jossain niinku 50 Hz paikkeilla. Että no kyllähän sen teho jotenkin saa liikkumaan varmastikin, mutta jäähyttääkö se tarpeeksi sitten? Mä veikkaan, että ei. Elikkä
kun tänne menee kumminkin sitten se aika monta kertaa enemmän tehoa, kun mä vaihan sen kytkyn tonne noin, niin että joo, että en tiedä, että mitä tulee käymään sitten. Ja mulla on taso vielä tuolla nyt pienellä, että se ei edes ole täysillä, että mä saan tasoakin tonne huomattavasti lisää vielä, että ei ole lähellekään niinku särörajaa vielä. Että en tiedä miten tulee toimia sitten, kun mä ton kytkyn tonne vaihan, mutta no, se nyt selviää sitten myöhemmin. Mä teen tästä joskus tässä, kun tää vähän sisäajautuu tuo passo, niin uutta videota ja laitaan se yhden ohmin kytky tonne ja kokeillaan, että miten lujaa ne matalat sitä oikeasti tulee. Tuo passo kuuluu tonne ulos nyt lujempaa kuin aikaisemmin, mutta se nyt mä osasin kyllä odottaakin jo, mutta eihän sinne mitään haittaa käytännössä. Ainakaan nuo matalimmat taivot ei se mitään haittaa, vaikka kuuluukin. Mutta joo, olihan tää aika niinku mielenkiintoinen testi. En mä nyt ajatellut, että ne korkeat olisi niin paljon heikentynyt. Mut kyllä se vaan on, kun siellä ei tavallaan ole mitään vastapainetta siellä nytten, niin kai se sitten sen verran vaikutti vaan, että ne korkeat sitä häipy. No, sille ei nyt muhaan mitään, mutta ehkä ne vähän pikkuhiljaa sitä palautuukin, en tiedä. Kun tuo passo tosta sisään ajautuu. Saa nähdä. Mutta joo, jatketaan tästä myöhemmin. Morjens!